Tässä videossa mä niitä yhtä Gotestia GoSupermodelissa. fi.gosupermodel.com. Tässä on toi kysyy, ootko ihastunut? Siis sit vaan en tod. No en nyt tiedä, ehkä vähän. Ja sit joo, mä laitoin tohon joo. Kun mä oon ihastunut yhteen. Mikä ihastuksessa nimi on? Olisiko se sitten tosiaan näin, että talvisota legenda? Mitä ne miehet tekivät sen pitkän talven? Tossa ei oo kyllä. Tossa se oli sen toinen. Esittääkö ihastuksessa sulle koulussa tai... Ja sitten ihastuksessa tulee sua vastaan. Miten reagoit? Juoksen pois paikalta kuin salama. Menen vaan ohi. On silleen, kun sitä ei olisi siinä mennytkään. Sano vain muru. On vaan. Mä sanon, että mä laitan tähän on vaan. Että siinä. Ootko koskaan pussannut ihastusta? En mä halua kertoa. Tietty on. Oi ihu. Hyi. Miten sä tollasta kysyt? Mä vastaan en. Sitten onks ihastuksessa koskaan pyytänyt sua treffeille? Ei edelleenkään oo ketään. Ei, se ei oo ikinä pyytänyt mua treffeille. No ehkä joskus, mutta nyt ei kukaan. No ehkä joskus, mutta nyt ei kukaan. Eli musta ei tykätä. Jossa Dani on mukana noin 1500 synnytyksessä vuosissa. Sairaalan mukaan Danissa on ollut suuri apu kovan työtaakan alla ponnisteleville. Krista Kosonen muistelee. Haluaisin olla poika. Victoria takaisin koulunpenkille. Hyiset olot kiinnostavat. Katsotaan Krista Kosonen muistelee niin, että se haluaa olla poika. Sulla on mielettömän hyvä matikka. Kiitoksia. Yleinen